No moro. Tämä olisi tämmönen sähkötekniikan oppitunti ja tässä aiheena perussuureiden mittaaminen. Tähän alkuun muutama semmonen tärkeä pointti. Eli tämä sähköoppi, sähkötekniikka tässä, niin se on kyllä monesti näin, että melkein aina jossain kytkennässä, kun tehdään siellä koulussa johonkin levylle tai alustalle tai semmoiselle juotoshommalle, niin hetken päästä sinne mitataan jotain, niin ne on niitä perussuureita. Eli tuossa kanavalla oli jo semmonen video noista sähkötekniikan perussuureista, tossa periaatteessa näin, niin niitä sitten mittaamalla voidaan varmistua siitä, että oliko se kytkentä esimerkiksi oikein, onko jännite kytketty sinne, onko se siis ylipäänsä kytketty, ja onko se jännitearvo, siis voltit, että onko se niinku oikein. Ja sitten siellä vielä, että kaikkia lähtee varmaan siitä, että ne perussuuret tuolla, niin semmoinen kuin resistanssi, niin sen mittaaminen varmaan niistä on ehkäpä se helpoin. Ja se homma niin kuin lähtee sitten liikkeelle siitä. Mutta siinä aluksi tarvitsee tutkia se, että on semmoinen kuin yleismittari, mikä se on ja miten sillä mitataan ja mitä. Tämä selviää nyt. Okei, semmoinen on tässä. Ja tässä kuvassa on yksi malli niistä monista malleista, mitä markkinoilla on. Ehkäpä tämä malli tässä tuolla on näin, että on tämmöinen jo vuosikymmeniä ollut tämmöinen merkki, mikä on periaatteessa tämmöinen markkinajohtaja siellä. Eli on äärimmäisen laadukas, äärimmäisen kestävä ja voi kestää sitten siellä työkalupakissa jopa kymmeniä vuosia oikealla käytöllä on näin. Ja periaatteessa näin, että jos on sähköalalla töissä, niin se on yksi niistä perustyökaluista sitten siellä. Jos ollaan niin kuin ehkä tarkkoja nyt näin, niin joku asentaja, kun on pelkästään rakennustyömailla töissä, niin silloin ei välttämättä tarvi nyt sit ihan koko ajan. Mutta jos tekee jotain keikkahommaa tuolla ihmisten kotona, ja mitä enemmän mennään sinne vaikkapa sitten elektroniikkapuolelle, korjataan kodinkoneita, elektroniikkalaitteita siellä, niin silloin tämä on aina enemmän siellä käytössä. Koska siellä tarvii mitata sitten vaikkapa näin, että jotakin tasajännitteitä, pienempiä jännitearvoja, resistansseja, johtavuutta, komponenttien nimellisarvoja ja niin poispäin. Ja onneksi kuitenkin on semmoinen juttu, että ne mittarit tossa kaikki toimii suunnilleen samalla periaatteella, niin samalla tavalla. Että siellä on tämmöinen joku valitsin jossakin ja se käännetään jonnekin tuolla, mitä me halutaan mitata siihen kohtaan. Ja sitten siellä vielä tarvitsisi totta kai tietää, että meillä olisi sitten mittajohtimet, niin laittamaan ne vielä oikeaan paikkaan. Sitten tuosta olisi luettavissa sitten siellä joku oikeasti siellä mittaustulos. Ja vielä semmoinen homma, että skannaamalla tämän QR-koodin tästä, niin siitä aukeaa semmoinen video, kun perustietoa yleismittareista, niin siinä mä teen, se on tämä sama mittari tai samanlainen mittari, niin mä käyn läpi siinä kaikki nämä arvot tossa, kaikki nämä asennot tossa, mitä tarkoitti itse siellä mikäkin. Sitten tuossa valitsemen asento sekä myöskin tässä kysymys näistä mittapäistä, mittajohtimista, että missä ne pitää sitten olla. Sitten tuosta seuraava sivu. Ja niissä on kyllä melkein aina, tai onkin aina, että siellä on niille mittajohtimille ne paikat, ja niitä on siellä 3. Joissakin voi olla vain 2, mutta kyllä se käytännössä aina on, että siellä on 3. Olisi näin. Että ne on sen mittarin niin kuin sillain siellä, ne oli sen, tässä onko mittari, niin vaikka näin, että tässä keskellä on semmoinen kuin COM. Tuossa oli COM,
Sitten tässä on, siellä on vaikka semmoinen, siinä oli V:n kuva, siellä oli ohmin kuva, ja siellä oli vähän muitakin siellä, mutta nämä on niin kuin tässä kohtaa ehkä ne oleelliset, ja sitten tässä oli semmoinen kuin A. Eli sitten tuossa riippumatta siitä, että mitä me ollaan mittaamassa, jännitettä, resistanssia, virtaa, niin COM-liittimeen tulee aina se toinen johto, joka tapauksessa tähän näin. Ja se vielä monesti on näin, että tämä liittimen se muovi tai se ympyrä, kun tässä on musta, niin siihen voi laittaa sitten sen mustan johdon. Mutta toisaalta, jos nyt sit ei ole mustaa johtoa jossain käytettävissä tuossa, niin siihen voi laittaa minkä vaan johdon. Ei se mittari tiedä sitä, että minkä väris johdossa se kulkee, joka lukee muuten tuossa. Näin. Se on taas tämmöinen fakta. No, sitten tässä on nyt näin päin, että se toinen johto tulee tuohon liittimeen, jos me ollaan mittaamassa virtaa, huom. Mutta jos me ei olla mittaamassa virtaa, ollaan mittaamassa jännitettä tai resistanssia, sitten toinen tulee tähän liittimeen. Olisi näin. Ja niissä on kyllä niin kuin semmoinen pointti, että jos joku mittaaja on jättänyt tähän näin COM-liittimeen ja A-liittimeen mittajohdot, ja mittaja on täällä mittaamassa sitten, pistän tuosta näin, että se on tuossa nyt sitten näin, ja täällä on ohmialue tuossa, ja mittaja mittaa tässä ohmeja tällä mittausjärjestelyllä jostakin mittaa sitä vaikka siellä, siis komponentista, niin ei näytä mitään. Näyttää, että ääretön ohmi. No, jos joku sitten siellä mittaa sitten jännitettä tällä samalla mittausalueella näin. Eli pistää tämän ja tämän jännitelähteeseen, niin sitten tulee ongelmia. Sitten on muodostunut oikosulku, koska virranmittausasennossa tämä johto tästä yhdistyy tänne suoraan. Et sen takia on tärkeä juttu, että tietää, että mitä me ollaan mittaamassa. Että tässä kohtaa pitäisi olla toi pois ja tässä toinen mittajohto olisi näin. Joo, mutta sitten toisaalta tänä päivänä on digitaalinen yleismittari käytössä. Eli se näyttö, siis tästä on näyttö tuolla, niin se näyttö koostuu semmoisista tämmöisistä niin kuin segmenteistä täällä, että se muodostaa sitten tämmöisellä sen numeron siellä, että siellä ei ole semmoista tämmöinen niin kuin juttu, että olisi tämmöinen. Tässä on tämmöinen niin kuin viisari, mikä menisi tuolla sitten edestakaisin näin. Sitten tässä menneinä vuosikymmeninä on ollut analogiset yleismittarit, on näin. Kyllähän nekin toimii niin kuin samalla tavalla, mutta niissä oli sitten vielä semmoinen niin kuin pointti, että se mittausasteikko, mikä tässä oli, niin kuin täällä, vaikka 0–10 oli näin. Se on täällä 0–10 tai 0–6, niin sitten joku voi luulla, että siitä pystyy mittaamaan vain 0–6 volttia tai 0–10 volttia. Ei ole, vaan sitten siinäkin oli niissäkin on semmoinen valitsin täällä. Eli niin kuin siitä tehtiin se, että tarvitsisi niin kuin tietää lähtökohtaisesti, että minkä suurusta jännitettä me ollaan mittaamassa. Että onko se niin kuin 0–1000 volttia, 0–100 volttia tai 0–10 volttia, niin sitten se näyttää siinä sen oikean arvon niin kuin näin tuolla. Eli jos sitten tuolla joku tämän päivän nuori asentaja siellä menee töihin, niin periaatteessa kyllä se olisi sitten semmoinen hyvä tämmöinen niin kuin tutkimuksen kohde, että jostakin tempasee analogisen mittarin, mikä toimii, niin tutkii sen käytön. Semmoisia merkkejä oli, se on semmoinen kuin avometer. Avometer. Jos pistää Googleen avometer, niin sieltä tulee aika semmoinen niin kuin ison kokoinen yleismittari, semmoinen musta, mistä tämän tuolla, niin
se on analoginen mittari, niin voi tutkia sen käyttöä siitä. Mutta jos joku sit on mittaamassa joku suure, mikä muuttuu sitten siinä hieman, niin siinä ehkä sitten se, niin kuin se viisari liikkuu sitten siellä niin kuin taaksepäin tai näin. Toisaalta toi digitaalinen mittari, niin kyllä siinäkin niin kuin näkee, että joku jännite laskee tiettyä nopeutta, niin niissä voi olla semmoinen palkkirivistö niin kuin täällä alhaalla, mikä menee sitten täällä pienemmäksi tai isommaksi. Jos joku mitattava suure, sitten siinä muuttuu. Näin. No sitten siinä, että jos se yleismittari on semmoinen, missä ei ole semmoista automaattista sen alueen hakutoimintoa, että joku mittaa täällä ohmia, joku mittaa ohmeja tästä, ja sitten se, että ja se mitattava komponentti on vaikka tämmöinen joku älyttömän iso, 10 megaohmia, niin sitten siinä on semmoinen, että niitä ohmialueita on siinä mittarissa muutamia. Eli vaikkapa näin, että siellä on 0-200 ohmia, 200-2000 ohmia, 2000-2 megaohmia, joku tämmöinen, niin tarvitsee sitten niinku niitä siinä kokeilla, että eteenpäin, että mikä niinku täällä ollaan. Toisaalta, jos laittaa sitten vähän enemmän sitten siellä rahan kiinni siihen mittariin, ostaa jonkun laadukkaan sitten siellä, niin se näyttää sitten automaattisesti sen suureen sitten siellä. Ei tarvitse sitä mitään miettiä. No toisaalta se laatu, mikä näissäkin sitten on niinku, siis on niinku yksi tärkeä pointti, että se on turvallinen mittari tuolla. Ja sen mittajohtimet on semmoista jouheita, semmoista hyvää, erittäin monisäikeinen se itse se mittajohto, mikä sitten siellä menee. Että jos laittaa vaikka yleismittari, mikä maksaa joku 8 euroa tai 15 euroa, niin se on niin vähän jo, että mä väitän, että sillä hinnalla kyllä ei saa hirveän ehkä niin kuin hyvää tai turvallista mittaria. On näin. Sitten tämmöinen pointti, että niitä mittareita on sitten tosi monen hintaluokkaan, mikä niin kuin näyttää samaa asiaa, niin jos niin kuin silloin tällöin mittaa jotakin tuolla, niin en ehkä ostaisi myöskään semmoista niin kuin sen hintaluokan yläpäätä sitten siellä. Mutta esimerkki vaikkapa minä täällä, niin kyllähän mulla on sitten siellä, on olemassa mittareita, mulla on niitä monta. Siis tässä vuosikymmenen mittaan tullut vasta niitä hommattu jostakin syystä siellä enemmän. Okei. Mutta semmonen joku tavallinen. Ja vieläpä se homma, että tänä päivänä on muotia ostaa jostakin sen nettikaupasta tuolla. Ostatte sieltä joku nimeltä mainitsematon nettikauppa, kun tuodaan sieltä maapallon toispuolelta. Maksaa yleismittari kotiin tuotuna 3 euroa. Niin ei se voi olla niin kuin hyvä. Ehkäpä se niin kuin toimii ja näyttää, mutta onko se turvallinen? Jos sattuisi joku tapaturma, niin kuka vastaa? Tulee tämmöinen ketju, että se on näin. Suosikaa suomalaisia kauppoja. Okei. No, tossa mä otan pois nämä liidut tästä, noin. Sitten tässä tekoäly on sun koulukaveri tänään, eli tossa voit sitten lähettää tekoälylle vähän tehtäviä tossa, katsoa mitä vastaa siellä näin. Eli tässäkin on näin, että voisi kysyä sitten vähän, että mitä nyt sitten näin, että mikä on vaikka yleismittari ja mikä, tuossa vähän listaillaan vähän niin kuin siellä. Tämä on vähän nyt sitten tämmöinen näin, että jos tekoäly vastaa siellä jotakin, niin, se sitten siellä, että onko se ihan täsmälleen oikea vastaus, niin se voi olla, että tekoäly tuossa sitten ei ehkä niitä kerro sitten siellä. Sitten tässä on hienona, jos pyytää tekoälyä piirtämään kuvan jostakin näin, tästä tulee hienoa ja voitte lähettää tuommoisen sinne sitten ja sitten siellä, että sähkövirran taajuutta, se pystyy myös mittailemaan siellä ehkä näin, ja näitä muita suureita. Mutta nyt mennään eteenpäin. Noin. Sitten tuossa, tämä on tämmöinen kuva, mikä on siitä, tämän kappaleen siitä ekalta sivulta, sama mittari, ja kuva niin kuin ylhäältä päin siitä, että valitsemesta, niin mitä siinä sitten on tarjolla. Ja siinä on näin, että tässä mittarissa tässä se off
asento niin kuin tossa. Tuohon voi laittaa sen näin. Ja sitten siinä, että lähdetään tosta laittamaan se tohon kohtaan näin, niin jos tämä tässä olisi tossa kohtaa, niin sillä pystyy mittaamaan silloin vaihtojännitettä. On näin. Eli AC-tä, puhutaan siitä. AC-tä on näin. Ja sitten tossa, että täällä on myöskin toi taajuusjuttu. Eli nyt siinä mittarissa, tässä mallissa, jossakin tässä kohtaa, oli semmoinen keltainen pikkupainike, mikä muuttaa niin kuin sen juuri silloin mitattavan asian tähän toiseen, mikä on tarjolla, on näin täällä. Niin sitten se näyttäisi juuri sen mitattavan vaihtojännitteen taajuuden hertseinä. Vaikkapa näin, että jos mittaisi siellä 230 volttia, joku pistorasijännite, painaisi tuosta keltaisesta painikkeesta, tässä on punainen, mutta siis keltainen tuolla, niin se muuttaisi tuossa, näyttäisi siinä sitten, että noin 50 Hz tulisi siihen mittarinäyttöön, on näin. Ja sitten niin käytännössä siinä se on aina se 50 Hz, jos mittaa tuolla, siis pistorasiasta, se voi olla 49,5 tai 50, joku vähän yli, mutta siis se pyörisi 50 ympärillä. Okay. Sitten tuosta mennään eteenpäin, tämä, niin sitten siinä on tasajännitealue, eli DC:tä. Sillä pystyy mittaamaan DC:tä. On näin. Siis ihan siellä jostakin pikkupattereista 1,5 volttia näyttäisi siellä. Vaikkapa semmoinen, sulla on vaikkapa 2 A:n paristo, siis semmoinen, tässä on niin kuin näin tuolla, ja tuossa olisi tämmöinen. Tässä lukee 1,5 volttia, mittaa tuolta tähän plussa, tuohon miinus, tai siis oikeastaan punainen mittajohto, musta mittajohto. Jos se näyttää 1,5, se on kunnossa patteri, ainakin pitäisi olla. Jos se näyttää vaikka 1,1, niin sitten se on niin kuin loppumassa. Esimerkiksi näin. Ja sitten tuolla, että ehkäpä niitä tasajännite, niitä mittauksia sitten siellä, niin aika harvoin on missään mitattavissa, vaikkapa sitten koulumaailmassa tai sähköasennuksissa, jotakin tyyliin yli 30 tai 40 voltin tasajännitteitä. Lukuun ottamatta tämän päivän noin aurinkopaneelihommat. Mutta kun siellä tehdään tuolla, koulun työsalissa tehdään joku vastuskytkentä, siis sulla on siis semmoinen pikku levy, missä on pikku vastuksia, ei niihin pistää mitään satoja voltteja. Se on tyyliin muutama 0-10 tai 15, 24 ihan maksimissaan. Okei. Okay. No, sitten tässä mennään eteenpäin tuolla toi kohta, eli millivoltteja. Eli jos on sitten semmoinen mitattava joku tämmöinen kohde, missä lähtökohtaisesti tiedetään, että siinä on tosi pieni jännite, 0-1 volttiin niin kuin maksimissaan on näin. Ei se välttämättä just 1, mutta joku tämmöinen 0 vähän yli. Niin sitten se näyttäisi tässä, laittamalla sen tohon, se näyttää siinä vaihtojännitettä lähtökohtaisesti. Nyt siinä on vähän ehkä nyt vaikea sanoa semmoinen esimerkki, missä olisi mitattavissa, tai mihin tarvitsisi mitata vaikka nyt sitten, että 0,1 tai eli 100 millivoltin vaihtojännitettä, niin kuin tarkkoja lukuja. No kyllä semmoisikin jossakin vaan pakko nyt olla. Tässä pieniä lukemia. Sitten tossa, eli painamme se keltainen painike, niin silloin pitää olla, ja silloin se muuttuu tossa tasajännitealueeksi. Ehkäpä tässä on semmoinen pointti, että kun siellä koulussa tehdään niitä vastuskytkentöjä, että sulla on tossa joku R1, ja tässä on joku R2, näin, ja täällä on joku, tässä on miinus, täällä on plus, niin jos tämä jännite, kun siihen virtapiiriin syötetään, on joku 1 voltti, ja sitten tässä pitää tuosta mittailla tämän vastuksen yli joku jännite, ja tällä mittausalueella se ei näyttänyt mitään, niin se voi laittaa tohon, painaa keltaista painiketta, se muuttuu pieneksi lukemiksi millivolttipuolelle, niin että jospa se niin kuin silloin sitten näyttäisi jonkun arvon tästä tuolta yli mitattaisiin näin. Tuohon V. Tässä olisi sitten tämmöinen.
jota tarkemmin ottaa ehkä sitten millivolttialue. Okei. No, sitten tuossa on tuo ohmiasento tässä. On tuttu asia, eli mittaamme sillä resistanssia. Se on varmaan niin kuin se, kun siellä sähköalan opinnot niin kuin alkaa, niin me mittaillaan sitten siellä niiden pienten komponenttien resistanssia. Se on näin, laittamalla sen tohon, ja sitten siinä, jos mittajohdot ovat silloin tässä, sekä tossa, ja laittamalla ne, sitten mittajohdot siinä yhteen, niin silloinkin tässä sitten se mittarin, se lukemasi vähän muuttuu. Se voi mennä nollaksi, ottaa ne irti, se ei näytä mitään sitä siellä. Ja tämä malli niin hakee sen mittausalueen niin kuin automaattisesti. Ei tarvitse tietää lähtökohtaisesti yhtään mitään, että onko se mitattava resistanssikomponentti, mikä vaan, että mitä suuruusluokkaa se on. Tämä mittari hakee sen automaattisesti. No, sitten tuossa tämä on johtavuus, että jos tämä tässä laittaa tähän kohtaan, ja mittajohdot ovat tossa sekä tässä, ja silloin laittaa mittajohdot yhteen, ne mittapäät yhteen siellä, niin sitten tämä mittari piippaa. On näin. Se on tämmöinen hauska juttu. Silloin kun jossakin tuolla ammattikoululuokassa tehdään tämmöisiä ensimmäisiä mittauksia, niin se semmoinen piippauksien tämmöinen kuoro alkaa. Se on hieno kuultava. No, semmoista nyt sit voi käyttää siinä tilanteessa, että meillä on vaikkapa nyt sitten jonkun siis valokytkin, semmoinen sähköasennuksien kytkin, että missä asennossa se sitten päästää sähkön läpi vai ei. Tai että onko joku johdin, että onko se ehjä vai poikki. Että sulla on siinä semmoinen niin kuin pöydällä, tässä on pöydällä tämmöinen niin kuin johtokieppi täällä näin. Että ei tiedä, että onko se ehjä vai ei. Niin laittamaan sen toisen mittapään tohon, toisen tähän. Jos se piippaa, se johto on ehjä. Jos se ei piippaa, se on jostain poikki. Se on näin. Tuolla. Että tämä kertoo vähän niin kuin joko tai, että on tai ei ole. On näin. No, seuraava homma. Tämä liittyy ehkä enemmän sinne elektroniikkaan, tai liittyykin. Eli diodin kynnysjännite, ja se on toi. Tämä on diodin piirrosmerkki. Eli semmoinen pieni komponentti tossa on näin. Se on periaatteessa semmoisen vastuskomponentin näköinen. Ei ole mitään tekemistä resistanssin kanssa. Se on monesti semmoinen niin kuin täysin musta. Siinä voi olla joku semmoinen valkoinen teksti, mutta siinä ei lue mitään niin kuin D tai diodi tai mitään muutakaan. Siinä lukee se malli. Se voi olla kirjainen ja numerosarja. Ja sitten tuossa laittamalla sitten tuossa COM ja V, ne mittajohdot, ja laittamaan ne sitten tuohon ja tähän, niin se toi mittari näyttää jonkun jännitearvon. Ja vieläpä näin, että ne mittajohdot pitää olla sitten tässä oikein päin. Et jos sä mittat resistanssia tuossa, niin silloin ei ole mitään väliä, miten päin ne mittajohdot laittaa siihen vastukseen. Mutta tässä se on näin. Jos se näitä mittaa, pistää mittajohdot toisinpäin, ja silloin viimeistään pitäisi näyttää sitten joku arvo. Esimerkiksi 0,7 volttia tai 1, joku volttia on näin. Jos ei se näytä silloinkaan mitään tossa, niin sitten se välttämättä ei ole diodi, tai sitten se diodi on rikki. Mutta käytännössä on näin. No, sitten toi toinen tässä, kapasitanssin Tämä liittyy myös elektroniikkaan. Ja silloin tämä näyttää mitattavan kondensaattorin kapasitanssin vaikkapa sitten semmosena kuin mikrofaradeina on näin. Semmosistakin on muuten olemassa oma video, että tässä kanavalla, jossakin siellä alempana, missä mä mittaan, taitaa olla ehkä tämä sama mittari, tai sitten ei. Samalla idealla mittaan tossa, että mikä on sitten sen tietyn kondensaattorin kapasitanssi.
Se mittaus muuten hieman kestää. Se välttämättä sitä ei kerro samalla sekunnilla, ehkä semmoisen kuin 5 sekunnin päästä. No, kuitenkin. Noin, sitten tuosta eteenpäin. Elikkä sitten ehkäpä se näistä perusmittauksista ehkä se hankalin on virran mittaus. Ja silloin, eli jos tästä pistää, sä mittaat vaihtovirtaa tähän. Ja sitten tästä pitää ottaa se mittajohto irti ja siirtää se tonne. Se on niinku tehtävä. Muuten se ei näytä yhtään mitään. Eli tohon alueelle, tästä mittajohto irti ja tonne. Ja sitten sehän oli näin, että periaatteessa tossa, että silloin se mitattava kohde, jossa mittaat virtaa, niin se virtapiiri pitää jollakin tavalla poikkasta ja laittaa tämä yleismittari siihen väliin. Tässä videossa on tulossa niin kuin siihen semmoinen tietynlainen vielä opastus sitten siitä. No, sama juttu, jos painaa sitten tässä, kun se mittaus on käynnissä ja se mittari näyttää jotain arvoa, vaikkapa 1 amperi, niin taas painamalla tuossa keltaista painiketta, se muuttuu hertseiksi, mikä nimenomaan sen mittauksen vaihtojännitteen taajuus oli, tai vaihtovirran taajuus on näin. Se on vähän näin, että näistä nimityksistä, että tuolla ehkä jenkit ja britit, jossakin tuo käyttää AC, Alternative Current, niin se current tässä on niinku virta, mutta kuitenkin se meinaa jännitettä. Sitten pitää tietää, että se on vähän niin kuin sama juttu, sama asia. Se mittaa tässä niin tällä vaihtovirtaa AC:tä, mittaa tuossa AC Current. Okei, no sitten tuossa, että jos te siellä koulussa tehdään niitä ensimmäisiä pikkukytkentöjä, niin se monesti mennään, pitää pistää tähän, koska niissä perus siellä niiden vastuksien mittaamisissa käytetään monesti tasajännitelähdettä. Semmoinen säädettävä 0–30 volttiin, niin sitten on tässä. Ja taas sama juttu, mittajohtimet ovat silloin tossa sekä tässä. Se kyllä melkein aina on näin, että tämä COM on tässä keskellä ja nämä on tässä niinku reunoilla. On näin. Semmoinen homma. Sitten tästä nämä pois tästä ja vielä tohon. Elikkä tossa. Jos sä mittaat jännite, resistanssi, johtavuus, kapasistanssi, kynnysjännite, joku näistä täällä, se lukee tuolla. Näin. Sitten tulee tohon mittajohto sekä tähän. Ja sitten, jos mittaa virtaa, ei mitään väliä kumpaa virtaa, vaihto vai tasa, niin sitten tulee tohon sekä tähän. On näin. Noin. Sitten tässä mennään sitten resistanssin mittaamiseen. Ja se on niinku helpoin juttu, mikä siis sitten oli. Ja tuossa on monta kertaa puhuttu jo, että toinen mittajohdin COM-liittimeen, toinen, missä on merkitty sitten V ja ohmi, ja mahdollisesti niitä muita tässä suureita. Se äskeinen mittari, mikä muu siinä oli, niin siellä oli myös muita, mutta sillä ei ole mitään väliä, koska me siirretään se valitsin kohtaan toi ohmi, mikä siis sitten on. On näin. No sitten mistä tietää sitten se, että onko nyt sitten kytketty ne kuitenkin jonkun toisen tai ihan mikä vaan yleismittari, että onko ne mittapätsit siellä, onko ne mittajohtimet kytketty oikein, niin kytkee mittajohtimet, ne metallit siellä päässä yhteen, niin mittarilukema pitäisi muuttuu, se muuttuu nollaan tai melkein nollaan. Eli nyt sitten se yleismittari, jos se näyttää 0 ohmia, niin silloin, kun oli puhetta aikaisemmin joskus jo, että kun se 0 ohmiahan oli mahdoton, siellä on oikeasti niin kuin muutama milliohmi, että se kuitenkin on näin, ja se mittari ei tiedä, että onko se niin kuin sit 0,0001, mutta se mittaa silloin ainoastaan niiden mittajohtimien oman resistanssin, joka on erittäin pieni lähtökohtaisesti. No sitten siellä, että jos nyt sitten sinne mittajohtimen päähän kytketään joku vastus,
esimerkiksi 47 ohminen on tossa, on näin, niin se ei näytä aina se mittari tasan 47. Se on niin kuin totta. Se voi näyttää plus miinus 1 niin kuin tässä. No se voi olla vaikka plus miinus puoli tai joku vielä enemmän tai vähemmän. Mutta sitten siellä, että koska niitä vastuskomponentteja ei ole välttämättä yhden ohmin välein niin kuin valmisteta siellä mitenkään, vaan ne on niin kuin tietyn semmoisen järjestelmän perusteella tehty, että se on niin kuin tiettyjen välimatkojen päähän, että seuraava voisi olla semmoinen niin kuin 56 ohmia ja niin poispäin siellä. Ja sitten tuossa, että niin tämän 47 ja plus miinus 1 jutun, sen homman nimi on toleranssi. Eli se voi olla tuolla, että se nimellisarvo on 47, mutta se mitattu voi olla joku muu. Mitä kalliimpi vastus, sen tarkempi se sitten siellä on. No, aika moni varmaan sitten on nähnyt jossakin siellä koulumaailmassa tai jossakin siellä pyörimässä vastuskomponentti. Se on vaikka tämän näköinen täällä. 2 tuommoista jalkaa on näin. Ja siinä on tommosia väriraitoja, ympyröitä täällä. Niin jos ei ole yleismittaria, niin sitten siellä niitä värirenkaita sitten siellä katsomalla pystyy sitten siinä katsomaan sen nimenomaisen vastuksen resistanssin. Olisi näin. Ja tänä päivänä on olemassa myös semmoisia kännykkäsovelluksia, että laittamalla sitten siihen ne värikoodit siellä oikeaan järjestykseen, niin näyttää sitten sen kyseisen komponenttiresistanssin. Ja sitten tästä QR-koodista pääsee semmoiseen lyhyen videon, missä mitataan yhden komponentin resistanssi yleismittarilla vaihe vaiheelta. No sitten se itse vastuskomponentti, kun siellä sitten on, niin se on vähän tämmöinen niin kuin iso tai tämmöinen niin kuin asia, että ei se ole aina semmoinen pieni 5 millin mittainen pyöreä komponentti, missä on 2 jalkaa. Että niitä on olemassa sit todella paljon erilaisia. Niin vaikkapa tämä kuva tässä, tämä on yksi semmoinen puhelin, mikä mulla hajosi joskus. No ei muuta kuin kannettaa katsoa, mitä se on syönyt. Niin tämän komponentin tässä, en ole varma, että onko nämä vastuksia, mutta luultavasti joku näistä sitten on. Niin tämän pituus tästä tänne voisi olla joku ehkä milli tai vähemmän. Ja semmoisen jutun nimi on tämmöinen kuin pintaliitoskomponentti. Et ei tämmöiseen puhelimeen tässä, että tämä on tästä niin muutama sentti kanttiinsa, olisi tämä kuva tässä nyt niin suurennettu. Niin ei tämmöiseen mahdu semmoisia komponentteja, missä on joku semmoiset jalat. Ja vieläpä semmoinen, että tämmöistä komponenttia tässä, että mikään ihminen myöskään ei tänä päivänä enää näitä asettele millään pihdeillä tähän, näin pinseteillä tuolla, vaan ne tehdään jollain koneella. Laitetaan siihen tuolla tämmöisen komponenttisatsin tuommoinen latominen semmoisella koneella kestäisi joku ehkä sekunnin. Sitten semmoisen laitteen läpi, mikä juottaa ne kerralla kiinni aaltojuotos hommalla. No joo. Sitten taas toisaalta joku vähän isompi komponentti, siis semmoinen muutama sentti kanttiinsa oleva, niin niissä voi lukea se resistanssiarvo näin ohmeina. Vaikka näin, jos siinä lukee tämmöinen 100 R, niin se on silloin semmoinen kuin 100 ohmia. Olisi tämmöinen homma. Tai 1, 100 olisi tässä. Tai tossa 5K6 voi lukea 5K6. Tämä meinaa semmoista kuin 5600 ohmia, eli 5,6 kiloohmia olisi näin. Tällä merkintätavalla on säästetty yksi semmoinen kirjain tai merkki siitä komponentista. Tämä kuvastaa niin kuin pilkkua, tämä K tässä, se kuvastaa pilkkua sekä sitä niin kuin suuren sitä kerrannaisyksikköä, mikä sitä siellä on. Vaikka semmoinen kuin
4 R7 olisi 4,7 ohmia. Tämmönen ehkä siinä on vielä. Ja tossa, että 33R olisi 33 ohmia, sen pystyy sitten päättelemään tuolla. Noin, tässä mulla on sitten yleismittari. Ja se on muuten sama mittari, millä käytiin läpi tuossa nämä mittariasennot tässä. Niin mä tuossa olen laittanut sen ohmialueelle, COM, toinen mittajohto on COMissa, toinen on tuossa, missä on ohmimerkki, ja mä oon laittanut tähän komponentti tuolla, toinen tällä puolelle, toinen tuolla puolella, se jalkaan kiinni, se pitää koskettaa sitä. Tämä metalli pitää koskettaa tämän komponentista metallista jalkaa jollakin tavalla. Niitä pitää siinä ehkä niin kuin käsillä hieman niin kuin painaa niin kuin tosta tonne päin, tästä tänne päin, on näin. Ja tässä lukee tuolla, jos joku ei näe, siinä lukee 22R. Ja nyt sitten sattumalta, se on täällä lukee 22 tossa, lukee täällä. Tuossa lukee 22 ohmia, on näin. Okei. Semmonen. No, sitten tästä vielä, eli tämä juttu, oli toleranssi, on semmoinen pointti, vaikka +–5%. Se toleranssi aina kerrotaan prosentteina, se ei ole koskaan ohmeina, koska se itse, se komponentin nimellisarvo, niin se voi vaihdella, että jos se olisi joku 1 ohmi, niin kuin aina, niin eihän se olisi sitten sama asia se toleranssi sitten siinä, jos meidän vastus olisi 10 ohmia tai megaohmia, joku semmoinen. Se on aina prosentteina. Eli se, että 5% pois 1000 on 950, 5% lisää siihen on 1050. Mutta sitten siinä, että tosiasiassa tavallisimmin se näyttäisi kuitenkin ehkäpä 1000 tai 1001. On näin. Ja yksi fakta, mitä pienempi toleranssi, sen laadukkaampi se vastus on, ja myöskin sen kalliimpi se vastuskomponentti sitten on. Jos nyt sitten jonnekin joku tehdas käyttää nyt sitten jotakin tiettyä vastusta 1000 kappaletta päivässä, mikä pitää olla tarkka juttu. On näin. Sitten taas siinä voi näin, että niitä vastuksia on, että kaikki varmaan on ollut joskus sähkösaunassa, niin siellä on se kiuas, kun siellä on tämmöisiä punaisena hehkuvia tämmöisiä niin kuin kaaria, mitkä on näin siellä. Sekin on vastuskomponentti, semmoinen paksu. Niin se on vähän niin kuin semmoinen ääritapaus sitten siitä niin kuin vastuskomponentista. Se hehkuu siellä punaisena. Sen tarkoitus on tuottaa lämpöä sitten siellä. Ja niiden vastus voi olla siinä sitten joku 100 ohmia tai 50 tai joku tämmöinen tosi pieni, jotta sinne menee paljon virtaa, jotta siinä on paljon tehoa, jotta sauna lämpeisi sitten siinä ja pystyy sitten siinä heittämään löylyä. No joo, sitä mainittiin jo. Eli on tämmöinen, että jos on sitten joku tuntematon vastuskomponentti, niin, ja on se mittari semmoinen, mistä pitää itse valita se meidän toi mittaus, semmoinen niin kuin se haarukka siellä, niin sitten vaan tuosta, että ensiksi siihen isoimpaan asentoon, ja sitten niin jos ei näytä mitään, niin sitten tohon asentoon, tähän tohon ja niin poispäin, kunnes sitten se näyttää jotakin sitten siellä arvoa, joku sopiva arvo. Mutta ehkäpä joskus harvoin sitten niin on näin, että jos ei mitta näytä silloinkaan, mittari voi olla rikki, johto voi olla poikki, se vastus voi olla rikki, kaikkea niin voi käydä sitten siinä. No, sitten tuossa, eli vastusarvo, resistanssi, se ei voi olla negatiivinen, se on niin kuin mahdoton juttu. Eli silloin 0 ohmia, siis tasan 0, sekin on mahdollinen, se vaatii, se vaatii tiettyjä ominaisuuksia materiaalilta sekä erittäin matalan lämpötilan, siis tyyliin miinus 169 astetta tai 192 tai näitä muita nestemäistä typpeä, nestemäistä heliumia.
Mitäs siellä? No, se on eri juttu. Sitä kovaa fysiikkaa. No, sitten tässä joku mittari, tai jos mittajohtimet ovat irti toisistaan, se voi näyttää OL. Niin sitten joskus voi semmoinen, eräs koulussa oli semmoinen, lähti Olli Leinoa. Ei ole mitään nimeä. Tämä on tuosta overload. Overload, ei näin. Tulee semmoista noista juttu. On näin. No, sitten tuossa aivan sähköpatterit, kiukaat, uunit, ne vastukset on semmoisia isoja, vähän niin kuin semmoista superisoa rautalankaa, mikä on väännetty siellä niin kuin tämmöiseksi näin, tossa niin kuin näin, niin kyllähän nekin voisi mennä rikki. Ottaa tosta irti, mittaa tästä, restanssit voi näyttää joku 50 ohmia. Näin, voi olla sitten siinä. Tutkia, että onko se ehjä vai ei. Vaikka se, että joku uuni hajoaa, niin se itse vastuskomponentti siellä, mikä siellä sitten hehkuu punaisena, voi olla niin kuin sitten mennyt rikki. Nekin pystyy vaihtamaan nykyään. Kyllä. Sitten tässä kirjassa on tommonen yksi tehtävä tässä, että mä olen ottanut kuvia joskus tuommoista vastuskomponenteista tässä, niin siellä on puhelimiin ladattavissa monet eri ohjelmat. Se voi olla vaikka lähtee hakusanalla resistor, kalkulaattor, resistor, joku color, tämmönen homma. Sieltä tuli niitä monta, niin pystyy sitten siinä valitsemaan niin kuin näin. Ja, tai netissäkin on niitä eri ohjelmia siellä, sellainen pystyy katsomaan, niin sitten, mutta sitten pitää olla semmoinen juttu, että kummasta päästä sitä lähdetään sitten lukemaan, niin se on näin. Se kultainen rengas tässä on toleranssi, vaikka tässä se on toi, niin tästä päästä ei lähdetä lukemaan sitä, vaan se on toi. Niin tässä harmaa, punainen, olisi tossa sitten näin. Tai toisinpäin, tämä on se kultainen, sitten täältä ruskea, vihreä, ruskea, olisi näin. Joskus niissä komponenteissa on enemmän niitä renkaita kuin 3, voi olla enemmän siellä, siis tarkempaa restanssiarvoa tai sitten sitä varten. No, mulla on tässä tämmönen kädikuva, niin tässäkin on tämmönen ihan esimerkkitapaus siitä, että jos sun sit tarvitsisi mittailla 100 ohmia ja 180 ohmin sitten sarjakytkenä resistanssi, niin ensinnäkin tässä pitäisi sitten nämä tosta laittaa yhteen jotenkin tuolla, nämä näin, vaikka juottamalla tai jopa vakoliittimella, no kuitenkin idealla, että se mittari tossa, mittari tuolla ohmiasentoon, toinen mittajohto komliittimeen, toinen tuohon, missä on ohmi, sitten täällä, että se, sitten tuossa toinen mittajohto tuohon, tähän alkupäähän ja tähän loppupäähän, niin tässä kohtaa se mittari näyttäisi noin 280 ohmia. Joku mittari voisi näyttää 0,28 kiloohmia. Se on sama asia. Ja juuri sen takia tämä näin, toi ja tämä on sama asia. Niin just sen takia niitä kilo ja meka ja milli, niitä muunnoksia tankataan siinä opiskelujen alussa vaikka miten kauan. Niin kyllä se oikeasti on hyötyä. Noin. Ja sitten siinä, että vielä, että tästä voi laittaa ne mittaukset yhteen, niin kuin laittaisi ton mittapään tämän kanssa yhteen, ne metallit siinä, että näyttäisi nollaa. Ottaa irti, ei näytä mitään. Niin voidaan päätellä, että ne mittajohot sitten on oikeassa paikassa. Noin. Sitten tossa, eli jos nyt sitten joku olisi tässä mitannut sitten 200 ohmin vastuksen rinnankytkennän kokonaisresistanssia, se näyttäisi tässä 50 ohmia. Mistä se 50 tulee? Sä voit katsoa semmoisen kun rinnankytkennän semmoisen videon siellä, siinä laskeskella noita, nyt en tässä sitä näytä, kato sieltä se, niin tässä näyttäisi 50 ohmia tuolla, tai 0,05 kiloa. Ehkäpä näyttäisi koska 0,05 kiloa, niin että jotkut mittarit nimittäin sen väkisin vaihtaa kiloiksi jostakin syystä, mutta ne pienet arvot kuitenkin näyttää sitten tossa. Eli tässäkin näin, että tuossa olisi tehty se itse kytkentä, että 100 ohmi vastus tosta tähän yhteen näin ja tonne.
juottamalla, vakoliittimellä, ehkäpä semmoisella, että kiertää ne johdot näin yhteen. Se ei ole hyvä tapa nyt tehdä yhtään mitään liitoksia, mutta no joo, olisi näin. Tuossa kohta mennään kyllä eteenpäin tässä videossa, mutta tässä on tämmöisiä, että jos sulla on vastuskomponentteja siellä, jossakin pyörii 100 ohmin siis, niin tässä voi katsoa sitten sen, että tässä voisi katsoa semmoiset, että muodostaa sitten näistä sen. Tekee tämmöiset täällä kytkennät ja mittaa niiden sitten kokonaisrestanssin sarjassa, rinnan, 2 sekakytkentää. Okei. Noin, sitten mennään vihdoinkin eteenpäin tuossa. Eli tässä jännitteen mittaus. Eli taas sama homma. Niin silloin pitää olla se mittarin valitsin kohdassa V. Ja vieläpä tossa, että se pitää olla tuossa kommissa ja V:ssä ne mittajohtimet. Niin tämä asia, mikä tässä on näin, niin tässä tämä piirrosmerkki tuossa kuvastaa sitä volttimittaria, mikä siellä meillä on. Ja taas sama juttu, että sitä mittausaluetta ei tarvitse valita tämän päivän mittareissa. On näin. Ja tässä, juuri tässä nimenomaisessa kytkennässä, tämä näyttäisi 20 volttia tämä mittari, kun tosta pääsee menemään plussa tänne, tosta pääsee menemään miinus tonne. Olisi näin. Sitten tossa, niin ehkäpä tämmöinen voisi olla sellainen perinteinen ensimmäisien mittausharjoituksien tämmöinen kytkentä, jännitelähde, joku mittaus, joku jännitearvo tuossa, vaikka 12 volttia, niin siellä on plussasta lähtee 56 ohmiin, 22 ohmiin ja 120 ohmiin vastukseen. Tästä menee takaisin tonne. Okei, virtapiiri on suljettu. Siinä kulkee silloin virtaa. Niin sitten tässä on mitattu osajännite U2 tosta. Tämä olisi U1, tässä olisi U2, U2 olisi tossa. Näin. Ja jos tähän virtapiiriin on syötetty vaikkapa 12 volttia, se jakaantuu tässä ei 3 yhtä suureen osaan, vaan 3 osaan. Sekin oli vähän toinen juttu. Siitäkin on oma videonsa, että mikä on sarjakytkentä ja sitten niiden mittaukset. Okei, mutta idea on se. Tossa V, täällä olisi näin. Ja sitten näin, että jos ottaisi tästä mittajohtimet irti ja laittaisi ne tänne plussaan ja miinukseen, se näyttäisi sitten samaa kuin tässä olisi. Ja vieläpä näin, että tämä mittaustulos tässä voi olla plus tai miinusmerkkinen, riippuen miten päin nämä mittajohdot ovat. Se monesti nimittäin on näin, että tämä V tässä, niin kuin puhuttiinkin, että se on punainen johto, että se on niin kuin plussa. Niin sitten tässä ja tämä on tässä miinus. Niin vaihtamalla ne johdot tästä toisinpäin, niin tässä se muuttuu sama numero, mutta se muuttuu plussa ja miinuksen välillä. On näin. Se on semmoinen pointti. Mutta tämä on voimassa ainoastaan tasajännitteellä. Tuolla vaihtojännitteellä se ei ole voimassa. Se näyttää saman jännitteen, oli miten päin nämä vaan. Mutta näissä on tämä plus- ja miinushomma. Sitten tässä on, tässä on muuten niin hieman toinen yleismittari. Tämä on vähän ehkä parempi kuin se äskeinen, missä oli tämä isompi täällä. Niin tässä mulla on tuolla, näkyy Auto Range. Tuossa lukee Auto Range. Se meinaa sitä, että nyt sitten tämä tässä, se antaa sen, siis se muuttaa sen mittaus, tämän tuloksen täällä automaattisesti siellä. Tämä on 9 voltin patteri, varmaankin niin kuin tässä ollut suhteellisen niin kuin avaamaton, tai käyttämätön siis näin. Mutta tässäkin saa range tässä, niin painamalla tosta, niin se muuttaa täällä sen niin kuin millivolteiksi, kilovolteiksi. Eri asia, onko se mitään sitten, onko se silleen niin kuin hyötyä, mutta ja tässä näkisi se, että 0, täällä on 60, se muuttuisi tossa sitten se, kuvastaisi sitä analogisen mittarin viisari, tämmöinen palkittaisi, menisi tänne päin eteenpäin. No joo. Ja sitten tässä näin, nyt se näyttää plussaa, kun mulla on toi johto, se on punainen, se menee tähän näin.
ja 9 voltin pattereissa se pienempi napa on plussa ja se isompi on miinus. Se nimittäin jostain syystä porukka niin luulee, että se on toisinpäin. Että se isompi olisi plussa, kun se on niin isompi on plussa. Joku tämmöinen siinä on tullut. No joo. Eli semmoinen. Noi. Sitten tässä mulla on suhteellisen vanha, luotettava jännitelähde, maskotti. Tuolla, se on maskot-merkkien täällä. Plussa, miinus. Ja mä oon sen kytkenyt tässä yhteen vastukseen 470 ohmia, joka on tehon kestoltaan 5 wattia. Näin. Ja okei, virtapiiri on suljettu, plus menee tänne, miinus menee tonne. Siellä on mitattavissa vastuksen jaloista. On semmoinen sanonta, että jonkun jaloista mitataan jotain. Tässä mä olen mitannut tasajännitettä, mittaan tuolta. Tuossa on se vastuksen jalka, on näin, se menee tonne, tästä näin tonne alas. Ja mittaan tuolla, mä painan tällä tuohon jalkaan kiinni hieman. Ja samaten tuolla näyttää tuolla tuommoista arvoa. No, sitten kysymys kuuluu, että miten Pasi mahtaa mennä sitä virtaa? Laskin tuolla, eli I on U jaettuna R. 20,14 volttia jaettuna 470 on. Siinä menisi virtaa tällä hetkellä 42,9 milliamperi. Olisi tossa. Täältä tonne. Että semmonen juttu. No, sitten tässä nähdään vielä, tuolla mulla V. Ja se oli tossa. Kommissa on aina joku johto. Sitten tossa mulla oli V. Se lukisi tässä se V, heijasta tosta, mutta se lukisi tässä se V. Ja siinä on mun toinen mittajohto. Olisi tossa. Yksi tämmöinen tärkeä pointti, turvallisuuskysymys. Älä mittaa itsenäisesti. Älä mittaa itsenäisesti millään mittarilla pistorasiasta jännitettä, koska sähköturvallisuuslaki määrittelee meille tämmöisen asian, että 50 volttia vaihtoa tai 120 volttia tasajännitettä, niin niiden mittaajat pitää olla ammattihenkilöitä, kun siinä on sitten toi sähkötapaturmavaara olemassa siellä näin. No, tässä sama pointti vielä. Tässä oli se juttu, että jos mittaa tasajännitettä, niin vaihtamalla niiden mittajohtojen paikkaa se lukema pysyy samana, mutta sitten siellä sitten se plus ja miinusjuttu vaihtuu. On näin. No, sitten tästä vielä tämmöinen kädikuva, mikä on tässä jännitteen mittaus vaikka virtalähteestä on näin. Niin tossa V-asentoon, kommiin ja V-liittimeen tuolla mittajohdot. Sitten tuossa plussaan ja miinukseen tuossa virtalähteestä, jännitelähteestä. Sitten tuossa, että sitten tuossa pistetään käyntijännitelähde ja pistää vaikka 10 volttia. Se pitäisi näyttää taas sitten 10 tai noin 10. Ja sitten tuossa, että laittaa tuosta sitten se V-asentoon ton ja niin poispäin. Ja sitten kun se näyttää sen 10 volttia siinä, niin sitten tossa, että laittaa tästä sen 24 volttiin tossa ja katsoo, että täällä muuttuu sitten se näin. Ja tämmöiset tavalliset jännitelähteet tässä, ne on 0-24 tai 0-30 volttiin on tämä arvo näissä monesti. Noin. Sitten tuossa ehkäpä se hankalin juttu oli sähkövirran mittaus. Niin tässä on semmosia, että jos tämä on vaikka joku mittari on jäänyt siihen jännitemittausasentoon tai joku muu, niin ei näytä yhtään mitään. Vaan se oli näin, että silloin se jännitemittausasennossa ollut toi mittajohto pitää irrottaa sieltä ja laittaa se A-liittimeen, on näin. Siinä COM-liittimessä on aina johto, toinen A-liittimeen. Ja sitten tässä, että taas mittarikohtaisesti on olemassa, joskus on näin, että niitä virtamittaus, niin kuin näitä tuossa, täällä on vain yksi tämmöinen näin virranmittaus, tommonen niin kuin juttu. Niin joskus siellä on olemassa niitä 2. Et pitää tietää sitä, että onko se virta, mitä me ollaan mittaamassa,
suuruusluokaltaan ylipäänsä joku muutamia ampereita tai näin, tai joku tosi pieni, mutta jos ei tiedä, niin sitten pitää laittaa se ensiksi siihen 10 amperin alueeseen ja sitten vasta tuohon pienempään. No joo, se on tämmöinen niin kuin taas näitä, mitä pitää sitten siellä muistaa kaikkien muiden muistettavien juttujen lisäksi. No joo, että mä oon tässä tehnyt tämmöisen mittausjärjestelmän sitten tuolla. Tässä on jännitelähde, se on tossa. Ja siitä mulla menee tähän virtamittariin. Virtamittarista menee vastukseen ja vastuksesta menee takaisin tonne jännitelähteelle. Ja se on aina erinäköinen tässä kuin tossa. Ei se välttämättä ole aina samannäköinen. Ihan nyt täsmälleen samannäköinen. Eli plussasta meni amperimittarille, niin se menee mulla tosta tähän levyyn. Ja tästä menee punaista johtoa pitkin tonne tänne liittimen täällä, eli tohon. No, se komliitin on muiste toi. Ja siitä lähtee mulla musta johto, se menee vastukseen tohon ensimmäiseen jalkaan tässä, eli tähän. Ja sitten tosta vastus tuolla menee tossa, se toinen jalka menee miinusliittimeen johtoa pitkin näin, joka täällä oli tämmönen. Eli me suljettiin virtapiiri tästä tällä mittarilla, ja nyt sitten tässä, tuossa näkyy nyt sitten joku tämmöinen 20 volttia, mikä täällä oli, ja se oli sitten tässä, oli muuten sattumalta tämä sama, mutta tuolla 42 milliamperi, 0,043, kyllä, laskettu ja mitattu tulos on sama, niin voidaan päätellä, että se on tehty sitten oikein, on näin. No, eli tässäkin virtamittari kytketään sarjaan sen mitattavan kohteen kanssa. Se pitää siis se pitää katkaista se virtapiiri. Se on niin kuin näin. Semmoinen pointti siinä. Ja silloin pitää olla jännitteet kytketty pois. On näin. Ja silloin se virta, mitä se mittari näyttää, se menee sen mittarin oman sulakkeen läpi. On näin. Ja sitten on se just, että mikä tulee näin, että monesti, että jos sä mittaat virtaa jostakin, niin kaikille tulee se, että se on kytketty niin kuin oikein, mutta ei näytä mitään. Niin siellä on monta juttua voi olla niin kuin sitten niin kuin ongelmana. Eli tuossa, että voi olla mittajohdin väärässä paikassa, väärä mittausalue, että onko se vaihto vai tasavirtaa, mittajohdin poikki, ei ole sähkö päällä, sulake palannut näin tuolla, niin se on vaan niin kuin näin. Mutta sitten siinä, että ehkäpä se pointti, että se sulake, mikä siellä palaa, on ehkä se koulumaailman se yleisin juttu. On näin. Joku mitannut vahingossa tämän. Älä koskaan mittaa mitään virtoja niin kuin suoraan mistään täältä niin kuin tämmöisen virtalähteen navoista. Sieltä tulee suoraan oikosulku ja se palaa saman tien sulake tuolla. Vaikka nuo jännitelähteet ovat oikosulkusuojattuja, niin kuin tämä näitä, jos laittaisi tuosta tuonne plussaan miinukseen, tai puhumattakaan siitä, että laittaisi pistorasiaan niin kuin virranmittausalueella. Siitä tulee suoraan oikosulku ja voi tulla tosi paljon tuhoa aikaiseksi. Se mittari voi siinä sitten vähän niin kuin hajota silmille ja tulee sitten siinä sähköiskuvaaraa. Ei missään nimessä. Näin. Ja sitten tuossa, että virranmittaus, niin se kuva tässä oli näin. Tuossa plussasta menee tuohon vastukselle näin. Virtapiiri on poikkastu ja laitettu tuossa se mittajohdin tohon ja se menee tästä tänne takaisin sinne virtapiiriin näin. Amperialueella, kommissa ja aassa on näin. Se on näin. Sitten tässä on yksi tämmöinen pikku pointti, että jos nyt sitten tässä sitä virtapiiriä muuttaa, niin sähkö pois päältä ensiksi, sitten se muutos, sitten taas sähkö päälle, niin on semmoinen pointti, että jos joku mittaa näitä 230 400 voltin asennuksia,
niin niiden virtaa ei mitata kyllä käytännössä koskaan tällä katkaisemalla mitään virtapiiriä laittamalla tohonne. Kun ongelma siinä on se, että tähän tulee avoin kupari siinä, siis kosketeltava jännitteinen osa, niin siinä pitää sitten olla myöskin sähköalan ammattihenkilö käyty tietyt koulutukset, jotta siihen ei vahingossa koske ja voi tulla sitten siinä sähkötapaturma, niin ne mitataan pihtiampeerimittarilla. Silloin ei tarvitse mitään virtapiirejä katkaista. Se on näin. No, niistä on omat videot, eri videot, mutta tässä on näin, että idea on se, että sähköturvallisuus tässäkin on näin, että vaikka se jännite tässäkin on pieni, niin se virta ei välttämättä silloin ole pieni. Näin. Se on tämmöinen pointti myöskin. No, tuossa oli se juttu. Eli mistä äsken puhuin tuossa niistä omista videoista oli tässä pihtiamperimittari niin kuin toi, niin tuosta valitaan tästä se vaihtovirta-alue täällä. Tuosta painetaan, niin tästä aukeaa tämä tämmöinen niin kuin pieni juttu täällä hauki, tämä leuka tässä niin kuin näin. Ja sitten niin välistä tulee se itse johto, niin kuin sitten se mitattava johto menisi näin täältä, ja sitten näyttäisi tässä sen virta-arvon näin. Mutta se nyt sitten on niihin sähköasennuksiin, ehkäpä se on näin sitten siellä. Näin, sitten mulla on tästä tämmöinen kädikuva tässä olemassa, eli virran mittaus yhdestä komponentista. Että tossakin näin, että tästä menee plussasta menee tänne vastuksen toiseen jalkaan 100 ohmia. Ja toisesta jalasta menee sen mittarin A-liittimeen. Sitten tuosta COM-liittimestä tonne. Virtapiiri on suljettu. Virtamittari on kytketty sarjaan tämän mitattavan kohteen kanssa. On näin. Eli siinä. Ja vasta sitten sähköt päälle, kun tämä kytkentä on niin kuin tehty. Tuolla A-asennossa toi juttu. Tämä valitsin. Ja pistää tästä vaikka 5 volttiin täällä. Sitten tuosta lasketaan, että I on U jaettuna R. I on U 5 jaettuna 100 ohmia. Tämmöinen huippuvaikea lasku. 0,05 amperia. Ja 50 milliamperia meni sitten siinä virtaa. Ja laittamaan tästä eteenpäin näin vaikka 6 volttiin. Tämä muuttuisi 0,06. Laittaisi tämän 10 volttia, muuttuisi 0,1, joka oli ohmillakin juttu, eli se, että se on suoraan verrannollinen se asia. Se on näin.